Vapaavuori, tulimme kysymään sinulta Slushissa, miten digitalisaatio näkyy sinun työssäsi? Kyllä se näkyy monella tapaa, että mun työnantaja on maailman suurin kansainvälinen rahoituslaitos ja meidän missio on rahoittaa Euroopan kasvun kannalta tärkeitä hankkeita. Ja mä uskon siihen, että digitalisaatio on se ajan ilmiö, joka vahviten vaikuttaa kansakuntien tulevaan menestykseen. Se, että miten eri maat ja miten Eurooppa tässä tapauksessa onnistuu olemaan edelläkävijöitä ja toisaalta onnistuu niin kuin laajamittaisesti omaksumaan niin kuin digitalisaation parhaita hedelmiä. Et siinä mielessä on aihe, joka on mun pöydällä niin kuin tavallaan leijuu sen yllä ihan koko ajan, joka päivä. All right. Mitäs sitten, miten digitalisaatio näkyy sun omassa arjessa? Mä luulen, että se näkyy monella semmoisellakin tavalla, mitä mä ihan edes huomaan ja miellä. Et sekin on vähän leijuu koko ajan paikalla. Mutta kyllä se näkyy muun muassa sillä lailla, että harva se päivä kännykkää tai iPadia tai muuta pitää päivittää uusilla ohjelmilla ja sitä pitää miettiä, että mitä nämä oikein tarkoittaa ja miten ne oikein toimii ja hämmästellä, että miten maailma menee eteenpäin. Mutta kyllähän siis maailma on muuttunut dramaattisesti, että mä oon vielä niin paljon vanhempi kuin tämä meidän toimittajatiimi tässä, että mä oon vika ikäluokkaa, joka on tullut työelämään ilman, että oli sähköpostia ja internettiä puhumatta, käytössä ollut Googlea tai Facebookia. Ja se, että tämä menee ihan huimaa vauhtia eteenpäin, niin se, että pysyy niin kuin matkassa mukana kärryillä, niin on siinä aina vähän tekemistä. Jes, kiitos paljon. Kiitos.